Antti Aihan veistos kuvaa orjantappura kruunua ja se on nimeltään Tuomio. Orjantappuran piikit näyttävät työntyvän ulos seppeleestä kuin veitset. Mutta samaan aikaan siinä näyttäisi olevan ikään kuin auringon säteitä, kirkkautta, jota ei voi silmin nähdä. On hyvin yleistä, että kun me katsomme ihmistä, me emme todella näe häntä. Helposti katsomme häntä ylöspäin ikään kuin korokkeella, jota ei ole oikeasti olemassa, kuin ihannekuvaa. Tai sitten katsomme alaspäin, emme tunnusta hänen todellista ihmisarvoaan. Emmekä näe sitä, kuka siinä edessämme todella on. Jeesuksen kohdalla Jumalalle rakas asetettiin alhaiseen, halveksittuun osaan. Ihmiset pilkkasivat häntä ja pilkkaavat yhä tänäkin päivänä. Olemme edelleenkin saman kysymyksen äärellä. Latinaksi ecce homo, suomeksi katso ihminen. Mitä näen? Näenkö vain orjantappurakruunun vai sen kautta säteilevän salatun kirkkauden?